Moi ja tervetuloa Saman taivaan alle. Tänään ollaan Espoossa Vaakkoin ulkoilualueella ja nyt mennään kiertämään Vääränmustan lampi. Tämä Vääränmustan lampi sijaitsee siis Vaakkoin ulkoilualueella, joka on noin 28 kilometriä Helsingistä. Ja koko tämä alue sijaitsee niin kuin Luukkaan ulkoilualueen länsipuolella. Tämä on kooltaan semmoinen 600 hehtaaria tämä koko paikka, ja tänne pääsee oikeastaan niin kuin Vihdintietä pitkin. Ja Vihdintietä pitkin hän pääsee vaikka fillarilla, mopolla, jopolla, ihan millä vaan. Ei ole niin kuin mitenkään vaikeasti tavoitettava paikka, vaikka tämä onkin aika tämmöinen erämaahenkinen. Helsingin kaupunki hankki tämän joskus vuosina 72 ja 76 ja sen jälkeen tämä on ollut sitten niin kuin virkistyskäytössä. Tämä on niin kuin Uudenmaan virkistysalueen ylläpitämä paikka ja tänne voi kuka tahansa poiketa. Vannoutunut eränkävijä ei viihdy esplanaadeilla häkäpönttöautojen savussa ja herraväen parfyymien tuoksussa. Tehtaan pillin soitua suuntaa sankarimme lähimetsiin samoilemaan ja hankkimaan perheelle ravintoa. Kalastus onkin oiva tapa saada ravintoa kotona nälkäisenä odottavalle pesueelle. Tämän Vääränmustan lammin ympäri ei kuule mitään opastettua polkua, mutta on tämmöinen varsin selkeä latuura tai polkuura. Eli tänne on tosi vaikea kyllä eksyä, vaikka ei omaiskaan niin kuin Minnakaupin suunnistustaitoja. Lähinnä varmaan sillä, että pitää tuon lammen näköisellä ja kulkee polkuun pitkin, niin siinäpä se nyt oikeastaan onkin. On kyllä ihan sairaan siistiä olla luonnossa. Ei vaan niinku pysty mitään. Täällä on vaan ihan työpäivän jälkeen luontoon. Tää on vaan niin siistiä päästä irti kaikesta. Jossain kuuluu koira haukkuu ja se on ainoa ääni mikä täällä nyt kuuluu. Täällä ei siis ole ketään muuta näkynyt kuin me ja sit nainen, jolla on 4 labradorinoutajaa. Et muuten täällä ei niinku ihmisiä oo. Täällä on rauhallista. Ja tämmönen vähän erämaan meininki. Tuo lampi on tommonen niin kuin lammet on, tommonen musta ja ehkä jollekin vähän pelottava. Ei ehkä mun mielestä, mutta jollekinhan se on. En mä tiedä, onko itse asiassa niin ollut jossain suomalaisuskomuksissa semmonen musta lampi on vähän niin kuin semmonen, että se imasee. Mut lammet on mustia, varmaan johtuen siitä, että sinne menee kaikkea lehtiä sun muuta ja sen pohjasta tulee tietynlainen ja siellä ei ehkä sit valoa niin paljon oo. Mut täällä on hyvä fiilis. Se on niinku, täällä ei, joskus jossain paikoissa on niinku, vaikka ei ole ihmisiäkään, niin siellä on jotenkin semmoinen rauhaton fiilis, mutta täällä on rauhallinen fiilis, vaikka tuulee aika reippaasti, niin se tuulikaan ei sekoita sitä jotenkin sitä niinku tämmöistä energiaa. Ehdottomasti käymisen arvoinen paikka, mutta älkää tulko liian sankoon joukkoon, että tänne ei tule ryysistä. No nyt tultiin tänne pohjoispäätyyn tätä lampea ja
Tämä maasto muuttui kyllä melkoisesti. Et jos ei täällä olisi näin kuiva, niin saattaisi kyllä niinku lenkkari kastua tässä talsiessa. Mutta tää on tämmöistä niinku kosteikkoa ja vähän upottavaa tällä hetkellä. Tosiaan jos olisi satanut tai jotain, niin taas varmaan sillä lailla, että jalka uppoaa ihan kunnolla. Täällä Vääränmustan lammella ei ole minkäännäköisiä tulipaikkoja ja täällä on tulenteko täysin kielletty. Tosin me ollaan nähty ainakin 3 nuotiopohjaa. Et kyllä jengi näköjään täällä polttelee silti ei sais. Se mikä täällä on myös kielletty on telttailu ja se on tosi sääli. Tää olisi tosi hyvä paikka just semmoseen niinku, että tulee 9 yöksi. Tulee niinku vaikka täällä voisi käydä vaikka illalla töiden jälkeen mennä seuraavan päivän töihin tästä. Olisi tosi siistiä. Mä en tiedä, onko Helsingin kaupunkista mieltä, että sitä hommaa varten on niinku Rastilan leirintäalue vai mikä tässä on niinku politiikka, mutta täällä olisi ihan kiva telttailla. Kohta on lampi kierretty ja tässä oli just tämmönen tosi makea nousu, eli tämmöiselle pienen kallion päälle, jos näkyy oikeastaan aika hyvin tää koko lampi ja tää niinku ympärillä olevaa lammen reunaa. Ja mä en tiedä kuinka korkea tää nyt voisi olla, mutta kuitenkin niin, että tästä on niinku tunnet olevasi korkealla selkeästi ja se on aina hyvä, koska mun mielestä näitä paikkoja ei ole niinku liikaa, josta pääsee sillä lailla katsoa niinku tavallaan korkealta lampea, järveä, merta, jotain semmoista. Meillä on kuitenkin suht tasasta sitä täällä Suomessa, niin tää oli makee. Taas on nähty yksi makea paikka. Eli tää mesta oli kyllä ihan 5/5. Jos joku teistä tietää, minkä takia tämä nimi on Vääränmustalampi, niin laittakaa kommenttia tulemaan. Tuosta videokuvauksesta löytyy linkit meidän somekanaviin. Me postataan sinne sekalaista materiaalia. Mutta ottakaa haltuun meidän kanavat. Jos te tykkäsitte tästä videosta, niin pankaa peukkua ylöspäin ja pistäkääpä kanava tilaukseen. Muistakaa, että me eletään kaikki saman taivaan alla. Nähdään taas ensi viikolla. Moi!